No niin, morjesta vaan. Taas os juomatestin vuoro. Ja tällä kertaa meillä on tämmöstä juomaa. Te Claymore. Elikkä tämähän on taas skottilaista halpisviski. Kai se teksti näkyy siinä. Semmosta. No 21,90 taisi maksaa. Joo. Ihan semmonen perus halpisviskin makunen. Jotain puuta tai pähkinää tulee vähän esille ja kevyesti jotakin hedelmää. Ja aika lämmittävä maku. Tai yleensähän se on lämmittävä, kun se on 40 volttista, niin sehän on yleensä aika lämmittävää. Kyllä. Ihan semmonen perusblendi. Ei mitenkään ihmeellinen. Ei hyvä, mutta ei myöskään huono. Pitäisikö minun antaa taas tälle se perinteinen arvio. Elikkä 6,5/10, niin kuin yleensä näille annan. Joo. Mitäpä sitä totuttuukaan vaan muuttamaan. Te Claymore saa jälleen kerran, tämäkin viski saa 6,5/10. Jees.